jos me ajatellaan sitä maaseutualuetta, niin siellähän se robotiikan tarve tosiaan on suurempi tulevaisuudessa. Ja samalla myöskin se osaamisen tarve on siellä iso. Helsinki, Tampere, Turku, ne on kasvukeskuksia. Se työvoiman saatavuus on siellä aina helppoa. Mutta jos me mennään seutukaupunkeihin, niin siellä se alkaa näkymään jo. Ei ole enää saatavilla osaavaa työvoimaa, jolloin on pakkokin automatisoida ja robotisoida. Siinä just maaseudun kehittämishankkeet on tosi hyviä.